olen Janne Immonen, yrittäjä, kirjailija, toimitusjohtaja. Tervetuloa Rock Your Day Zoneen. Tänään käydään läpi 3 askelta diilin, miten pääsin diiliohjelmaan ja miten sä voit käyttää näitä samoja 3 askelta siihen, että sä saat itsellesi työpaikan, teet diilin tai saat jotain mitä haluat. Ja monta kertaa elämässä ihmiset pyörii paikallaan, heillä on toiveita, mutta mitään ei tapahdu. Mitä siis tehdä? Tämä on oikeasti tosi yksinkertainen prosessi, mutta monet ei se tee tätä ollenkaan. Ja mulla on monta kertaa ollut työpaikkoja auki, mutta tämä prosessi puuttuu lähes kaikilta hakijoilta. Ota siis erittäin paljon opiksi 3 askelta diilin prosessilta, joka alkaa näin. Askel 1 on tietenkin se, että sinä otat yhteyttä siihen työnantajaan. Tässä tapauksessa, diilitapauksessa otin tuottajayritykseen ja mä teen hakemuksen. Eli ihan ensimmäinen askel, tee hakemus kautta etsi se paikka, mihin sä haluat mennä. Se tehdään ihan ensimmäisenä joka ikinen kerta, eikä vain odoteta, että jotain tapahtuu. Etsitään se paikka tai tapahtuma, minne halutaan, laitetaan sinne yhteydenottoa joko puhelimella tai teet sen hakemuksen. Ja steppi numero 2. Tämä on ihan uskomatonta, miten tämä jää kaikilta tekemättä. Tämä on kaupan teossa, työpaikan haussa ja ihan kaikessa muissakin uskomattoman tärkeä steppi. Eli steppi numero 2 on follow up, eli seuranta. Sen jälkeen, kun olet lähettänyt sen hakemuksen tai minä lähetin hakemuksen, odotin tietysti hetken aikaa. Tämä on ihan tapauskohtaisesti, minkä verran pitää odottaa. Ja sen jälkeen luuri käteen ja soitetaan, mikä on tilanne, milloin ratkaisu tulee, miten olen mukana, minä haluan tulla tänne. Ja tämä muuttaa sitä sinun tilannetta varsinkin työpaikan haun suhteen, kun sä näytät, että sä haluat päästä sinne. Aikanaan insinöörin koulun jälkeen, kun hain työpaikkaa, mä soitin ainakin 15 kertaa ennen kuin sain sen työpaikan. Ja mä sain sen lopulta. Ja ne sanoikin siellä, että sain sen ihan sen takia, kun näytin, että mä halusin saada sen. Ja soitin sinne niin älyttömän monta kertaa, että ne melkein kyllä. Mutta mä olin siellä 10 vuotta ja oli ihan huikeeta aikaa. Ja steppi numero 3. Sitten kun sä pääsit sinne haastatteluun, mieti, miten sä esität sun asiat ja miten sä esittelet itsesi siellä. Ja sen, mitä sä haluat tehdä, elää sano vaan, että kaikki käy. Kerro oikeesti, mitä sä haluat, mieluusti vähän hyvällä energialla, tykityksellä, jotta ihmiset tietää, että sä haluat mennä eteenpäin elämässä, sä haluat saada sen työpaikan, sä haluat tarttua siihen tilaisuuteen, sä haluat päästä sinne. Sun pitää oikeesti näyttää se, eikä olla passiivisena ja odottaa, että joku antaa sulle sen. Ole täysillä mukana ja muista, joka ikinen päivä, joka ikinen hetki, oot tässä hetkessä, tässä elämässä, katso näitä Rock Your Day -videoita, jaa tämä video, tykkää tästä videosta ja ole elämässä täysillä aina. Ja muista Rock Your Day -kirjat, videokurssit ja Rock Your Day -biisikin on tulossa, pistä Spotifykin seurantaa, tulee huikea energistä musiikkia. Muista aina, tämä on sinun hetkesi, nyt on sinun aikasi olla ja elää. Kiitos ihan mielettömästi ja Rock Your Day every day!